Kyllä mä oon tykännyt työskennellä täällä, että täällä on mukavat työkaverit, kenen kanssa pääsee työskentelemään. Työ on myös tosi monipuolista, että täällä meillä laadunvalvontalaboratoriossa on laaja laitekanta, jonka kanssa pääsee työskentelemään. Lisäksi tosi vaihtelevaa, että meillä tuotannon prosessi ei ole niin sanottu jatkuvatoiminen, vaan se on tämmöinen kampanjaluontoinen, jossa pääsee sitten, tai joka takaa sen, että mikään työpäivä ei ole samanlainen. Myös tämän monipuolisuuden ja vaihtelevuuden vuoksi sitten sopivasti löytyy niitä haasteitakin sitten päiviin. Ja täällä on myös itse päässyt etenemään uralla, että olen tuossa aluksi tullut työnjohtajaksi ja sen jälkeen nykyään toimin laadunvalvontapäällikkönä. Kyllä pidän merkityksellisenä sitä, että minulla on mahdollisuus toteuttaa itseäni ja jotenkin ennen kaikkea käyttää omia vahvuuksiani tässä, joka luo sen motivaation sitten ja mielekkyyden tehdä sitä työtä. Laadunvalvonnallahan on suuri vaikutus siihen prosessin etenemiseen ja tokihan mikään tuote täältä ei lähde maailmalle ilman laadunvalvonnan analyysituloksia. Kyllä Kokkola on mukava paikka asua, että itse olen viihtynyt täällä ja on niin sanottu paluumuuttaja, että 15 vuotta asuin muualla, mutta kyllä sitten tänne kotiseudulle takaisin päädyin. Tämähän on semmoinen kehittyvä ja kasvava kaupunki, ja itse nautin merestä ja sen läheisyydestä, niin se on tosi mukava ja lisäksi täällä on lyhyet välimatkat. Täällä on hyvät opiskelumahdollisuudet, vaikkei kyseessä ole niin sanotusti yliopistokaupunki, mutta pystyy hyvinkin korkealle jopa tohtoriksi asti opiskelemaan jopa töiden ohessa.